Hei, mahtavaa, että jengi on linjoilla. Laittakaa kommenttiin, että kuuluuko ääni hyvin, onko liian kovalla, onko liian hiljaisella, miltä se kuulostaa. Jos saa mitään kommentteja, niin kohta päästään starttaamaan. Come on, yes. Nyt saadaan kuvaakin. Kello on 4:16. Nyt alkaa mähis live. Kuuluuko ääni hyvin? Onko ääni hyvällä laadulla? Miltä kuva näyttää? Toivottavasti kaikki on kunnossa. Pakko sanoa, että vain jännittää pikkusen. Mä yritän laittaa kaikki setupit kuntoon tää on vielä tämmöinen väliaikainen ratkaisu, mutta meillä on 8 ihmistä linjoilla. Mä oon ihan fiilareissa. Tää on siistiä. Mä oon odottanut pitkä aikaa, että mä saan aloittaa tekemään näitä livejä. Ja se, että on heti jengi linjoilla jonottamassa, niin aivan ihanaa, olkaa siunattuja jokainen. Hei, ihan ensimmäisenä mä pyytäisin jokaista, tykätkää, jakakaa ja kommentoikaa. Kertokaa, mistä päin te ootte, laittakaa kommenttikenttää, mä näen teidän kommentit täällä. Mä en ole vielä saanut chattiboksiin, mutta laittakaa, että mistä päin te ootte. Jes, ihanaa, kuulostaa, näyttää hyvältä, halleluja, ihan mahtavaa, tää on etuoikeus. Hei, pistäkää teidän kavereille, nyt tänään teidän vuoro toimii evankelistana, pistäkää tää jakoon, laittakaa teidän someihin, laittakaa Snappiin, laittakaa TikTokkiin, mihin ikinä te laitattekaan, kutsukaa jengi linjoille ja tilatkaa kanava, että algoritmi tykkää siitä, päästään tänään jakamaan, ihan mahtavaa. Halleluja. Jengi Arno on odottanut tätä enemmän kuin joulua. Onneksi joulukaan ei ole kaukana, mutta nyt alkaa mähis live. Pitäisi saada niitä efektejä, millä pystyy tietysti näppäilemään kunnoin. Ihan mahtavaa. Kiitos Jeesukselle. Jengi tulee Vaasasta ja Kaustiselta. Aivan ihanaa. On Lahdesta porukkaa, on Suomesta pääsääntö, siis se on ihan hyvä. Se olisi mielenkiintoista, jos englanninkielisiäkin hyppäisi linjoille, mutta tämä on aivan sairaan siisti, mä oon tosi innoissani tästä saa alkaa jotain upeeta. Tänään meillä on aiheena, niin kuin linkissä lukee, Jeesuksen nimi ja sen voima ja mitä Jeesuksen nimen voima
tekee ja miten me voidaan käyttää Jeesuksen nimeä, mutta ennen kuin me päästään siihen, niin, niin odotetaan sen verran, että jengi vielä tipahtelee linjoille ja teillä on aikaa kommentoida ja jakakaa, pistäkää Facebookiin, pistäkää IGC, pistäkää linkkiä teidän WhatsApp-ryhmiin, Discordiin, Signaaliin, Telegrammiin, mitä ikinä onkaan vaan, pistäkää nyt jakoja tässä hetkessä, että me saadaan tämä live eteenpäin. Meillä on noin tunnin verran aikaa, mulla on ihan huikea aihe tänään, jos on mahdollisuus muuttaa jokaisen teidän elämää. Me päästään pureutumaan tänään tällä aiheella semmoiseen totuuteen, mikä muuttaa ihmisen. Ihanaa, Markku on Tampereelta. Ihanaa, Eemeli laittaa jakoon sen. Ja Arno on Vihdissä ja Arno jako tämän mummolle. Aivan mahtavaa. Mummot ja vaari. Vauvasta vaarii. Tämä live on jokaiselle, joka vaan haluaa ja janoo totuutta Jeesuksessa. Ja tänään sitä tulee. Mä oon tosi nöyrällä paikalla tästä. Tää on ollut hirveän kamppailun takana. Mun on pakko sanoa, että mä oon niin onnellinen, että just nyt tällä hetkellä mä saan tehdä tätä, koska varmaan 2 vuotta, mä sanon rehellisesti, 2 vuotta tää on ollut mun mielessä. Ja mä oon joutunut käymään hirveiden juttujen läpi, että mä oon päässyt tähän, mut nyt saa olla tekemässä tätä liveä ihan kunnolla ja toivottavasti saadaan vielä kunnon studio myöhemmin pystyy, niin sit pystytään tekemään vielä laadukkaammin. YouTubessa näyttää olevan hyvin striimiä, Facebookissa on striimi, niin tykätkää, jakakaa ja tilatkaa kanava, niin saadaan samantein tämä homma pyörimään ja YouTuben algoritmi kuntoon. Ihanaa, 12 katsojaa, se on enemmän kuin mitä mä odotin. Mä olin varautunut siihen, että tulee ehkä yksi tai ei yhtään, mutta 12 mestoilla. Ja lopuksi rukoillaan. Mä rukoilen ihmisten puolesta, mutta otetaan pieni sanaosuus sitä ennen. Ja mitä ikinä sä käyt tällä hetkellä läpi elämässä, mikä ikinä se sun ongelma on, mikä ikinä se sun tilanne on, minkä kanssa sä oot, niin ei ole mitään suurempaa, ei mitään voimakkaampaa, ei mitään niin kuin tehokkaampaa ratkaisua kuin Jeesus. Ja se, mistä mä haluan tänään puhua, että monet ihmiset haluaa niin kuin ottaa Jeesukselta vaan sen niin kuin karkin kädestä, että niin kuin tietyllä tavalla käyttää hyväkseen sitä Jeesuksen nimeä ja puskee hirveästi Jeesuksen nimessä, mutta Raamattu puhuu meille tietyistä asioista, mitä me voidaan käyttää Jeesuksen nimeä ja mitä siitä on meille hyötyä, mutta siinä on myös tietty vakava puoli ja evankeliumi on tosi vakava asia siinä mielessä, vaikka se on todellakin onnellisuutta ja iloa ja rauhaa pyhässä hengessä, mutta se on myös vakavuus, se on myös vastuullista. Ja Jumala ei ole mikään karkkikauppa, jonka kanssa me voidaan vaan shoppailla silloin, kun meillä on paha olo ja pienet sugar cravings, että meiltä puuttuu sokeria meidän ruokavaliosta. Vaan että Jumalan kanssa se on todellakin läpinäkyvää ja vuorovaikutteista. Ja meillä täytyy olla asiat kohdillaan, jos me halutaan mennä ja lähteä käyttämään Jeesuksen nimeä. Yksi asia, mikä mulla niinku nousi tosi voimakkaasti eilen erityisesti ja tänä aamulla, on se, että Jeesuksen seuraaminen on paljon korkeampi todellisuus. Se on tosi paljon korkeampi kuin vaan, että mä nyt vähän käytän Jeesusta johonkin osa-alueeseen mun elämässä, missä mä tarviin Jeesusta nyt auttamaan itseäni tänään. Jeesus olisi vähän niin kuin joku autovakuutus, että kun sä ajat kolari, niin saatat se ulos jäädä, että sä sun tuolta käsinen laatikosta ja käytät sitä silloin, kun tarvitaan, kun on hätä. Tai monet ajattelee, että Jeesus on joku hovimestari, että sä kilisyttelet kelloa, että mä tarviin nyt, että sä tuut ja palvelet mua, että mulla on niinku tämmöinen ja tämmöinen tilanne, että tiputa mulle ja tuo mulle nämä tavarat ja palvele mua tässä ja tässä. Ja sitten monet ajattelee, että Jeesus on joku sairaanhoitaja, että heti kun on pipi, niin sitten mä menen sairaalaan, tai sitten se on joku pankkiiri, että hei, nyt mä tarviin vähän rahaa, niin nyt mä menen pankkiin. Mutta ei todellakaan. Jeesus on
se on korkeammalla kuin nämä. Se todellisuus siinä Jeesuksen seuraamisessa on korkeampi, se perustuu suhteeseen, se on syvempää, ja Jeesus ei voi hyväksikäyttää. Jeesus ei ole mikään typerä, niin kuin jo mekaanisesti toimiva robotti, joka niin kuin, olisi vielä manipuloitavissa. Ei todellakaan. Ai vitsi. Jeesus on todella viisas. Hän on itse viisaus. Ja silloin meidän täytyy olla, niin kuin, ymmärtää se vakavuus siinä, että mitä Jeesuksen edessä oleminen on. Ja mä toivon, että te tänään reagoitte tuonne, laittakaa aamen, laittakaa halleluja, kommentoikaa, olkaa vuorovaikutuksessa, mä näen teidän kommentit, mä en nyt hirveästi kommentteja, mä en vastaa kysymyksiin tai vastaavaa tänään, lopussa voidaan ottaa jotain kysymyksiä, mutta ensisijaisesti laittakaa reaktiivisesti ja kommentoikaa, keskusteluukin saa olla tuolla kommenteissa todellakin mukana. Mutta se, että monet ihmiset haluaa käyttää Jeesusta silloin elämäänsä, kun niillä on hätä tai tarve tai jonkinnäköinen, niin kuin millä ne haluaa päästä eteenpäin elämässä. Mut Jeesus on kuningas ja Jeesus kutsuu meitä antautumaan. Jeesus kutsuu meitä tulemaan semmoiselle paikalle, niin kuin roomalaisille 9 ja 16 sanoo, että kyse ei ole siitä, mitä ihminen haluaa tai mihin ihminen pyrkii, vaan Jumalasta, joka armahtaa. Ihmiset, monet kristityt tänä päivänä, ne haluaa käyttää Jumalaa niihin paikkoihin ja niihin osa-alueisiin omassa elämässään, joissa ne ei itse pärjää, mutta ne haluaa pitää itse omat niin kuin, langat kasassa. Ja se on tosi niin kuin, raju katsoa, että miten ihmiset pettyy monesti ja nopeasti. Että ei tämä Jeesus ollutkaan ihan mun juttu ja ei tämä Jeesus oikein toiminutkaan mulle, koska mä en nyt saanut sitä siunausta, mitä mä halusin. Mä en nyt saanut sitä puolisoa, jonka mä halusin. Mä en nyt saanut sitä työtä, jonka mä halusin, vaikka mä kuinka paljon rukoilin. Mulla on hirveä masennus, mulla on hirveä ahdistus ja ne siunaukset ei näy mun elämässä. Ja sit kun katsoo niiden ihmisten elämää, mä oon kattonut mun oman elämää, mä saarnaan itsellenikin tässä ihan täysin, niin se, että mulla ei ole mun vaellus kunnossa mun Jeesuksenkaan. Mulla on asioita mun sydämessä, joita mä pimittelen Jeesukselta. Ja se on väärä lähtökohta siellä. Ja sit ihmiset haluaa paljon käyttää Jeesuksen nimeä ja luulee, että Jeesuksen nimessä me voidaan puskea. Mä sanon sulle, rakas ystävä, että pahimmillaan semmoisella manipulatiivisella rukouksella, missä sä vaan käytät Jeesuksen nimeä, mutta sä et oikeasti ole nöyrtynyt Raamatun mukaisesti siihen Jeesuksen seuraamiseen, niin sä kutsut saatanan palvelemaan sua. Sä kutsut demoniset voimat palvelemaan sua, koska niin kuin Matteus 5, Jeesus meni erämaahan ja saatana tuli hänen luokseen ja saatana sanoi, että ei polvistu vaan mun edessä, niin mä annan sulle kaiken, koko niin kuin voiman ja vallan ja vaurauden, mitä tässä maailmankaikkeudessa on. Jeesus kieltäytyi, mutta että saatanalla on valta antaa. Me nähdään, että monet, jotka haluaa huipulle, haluaa menestystä, haluaa rahaa, haluaa voimaa ja valtaa, niin ne joutuu tekemään vaihtokauppoja nimenomaan paholaisen kanssa. Ja sillä on kova hinta. Ja monesti kun me lähdetään manipuloimaan ja käyttämään Jeesuksen nimeä väärin, ja mä oon syyllistynyt tähän itsekin, mä en tule ylhäältä alaspäin tässä vaan saarnaamaan nyt teille, että te olette pahoja ja mä oon parempi, et meidän tulee nöyrtyä Jumala eteen, meidän tulee nöyrtyä Jeesuksen eteen. Ja vasta silloin, kun meidän sydän on siinä paikassa, että Herra, hei, että mitä sä haluut? Mikä sun suunnitelma on? Mikä sun tahto mun elämälle on? Ja me ollaan valmiit luovuttaa, uhraamaan se oma elämä. Niin vasta silloin me pystytään oikeasti vakavasti alkaa käyttää Jeesuksen nimeä. Me mennään kohta syvemmälle sanaa, mutta tämä on tämmöinen niin kuin alkupieni intro siihen, että mitä on luvassa ja mitä paljon ihmiset tekee. Raamatussa puhutaan paljon siitä, että niin vaeltakaa hengessä, että te toteuttaisi lihan tahtoa ja jokainen, joka vaeltaa hengessä, ei enää tee syntiä. Ja lihan tahto ei toteuta, liha ei toteuta Jumalan tahtoa ja näin edespäin. Ja mitä se on se hengessä niin kuin vaeltaminen, niin se on jotain korkeampaa todellisuutta. Se on korkeampi
niin kuin, se on enemmän kuin tämä meidän lihassa ja niin kuin sielussa ja meidän tunteissa ja meidän ympäristön niin kuin olosuhteiden mukaan meneminen. Ja henki, mikä meidän sisällä on, niin se on luonnollisesti se on kuolleessa tilassa. Ja se johtuu siitä, kun Adam ja Eeva oli Edenissä ja ne teki syntiä ja ne kuoli siihen synnin. Niiden henki, ne joutui eroon Jumalasta synnin seurauksena ja sen takia neillä ei ollut yhteyttä Jumalaan, koska Jumala sanoi niille, että teidän täytyy totisesti, teidän on kuolemalla kuoltava, kun te syötte tästä puusta, mutta niiden sielu ei kuollut, vaan niiden henki kuoli. Niiden henki, ihmisen henki, joka on yhteydessä Jumalaan, niin se lähetin rikkoutui ja vaurioitu. Ja sen jälkeen ihminen joutui eroon Jumalasta, ja se oli Jumalalta oikeastaan rakkautta lähettää ihminen pois paratiisista, koska Jumala on täysin pyhä, ja Jumalassa ei voi olla syntiä, eli ihminen olisi tuhoutunut kokonaan, jos ihminen olisi jäänyt Jumalan yhteyteen, niin Jumalalla olisi tämmöinen niinku paikka, maa, maapallo, tämä lihallinen, fyysinen, ajallinen ulottuvuus, niin silloin Jumala siirsi meidät tänne tämmöiseen aikakapseliin niin sanotusti, jossa me saadaan kokea taivasta, me saadaan kokea helvettiä, mutta me ollaan myös valinnan edessä. Ja nyt ihminen on siinä niinku kuolleessa tilassa, mut kun Jeesus tulee, kun ihminen ensimmäisen kerran huutaa Jeesusta avukseen, että Jeesus pelasta mut, Jeesus auta mua ja tunnustaa Jeesuksen Herraksi, niin tapahtuu jotain sisällä. Ja se, mitä tapahtuu, niin sitä puhutaan uudesti syntymisestä. Mä tunnen Pyhän Hengen voimakkaana. Puhutaan uudesti syntymisestä. Mä saarnaan paremmin, kun te sanotte aamen. Meillä on 7 ihmistä linjoilla ja mä en ole nähnyt yhtäkään aamenta. Niin ihminen uudesti syntyy, eli se synnin kirous otetaan pois ja ihmisen henki, se sensori, se lähetin, se laitteisto meidän olemuksessa ja meidän todellisuudessa, niin se rakentuu uudestaan ja me synnytään uudesti ylhäältä. Ja siinä tapahtuu paljon. Me tehdään siitä erikseen live, mä en mene siihen nyt tarkasti, mutta silloin meistä tulee hengellinen ihminen. Me ei olla enää vaan meidän sielun ja meidän lihan ja meidän ruumiin niin kuin rajoitteisessa tilassa, vaikka me pysytään kuitenkin osittain siinä, mutta se todellisuus muuttuu ja me aletaan elämään hengessä. Ja sen jälkeen vielä Pyhä Henki tulee asumaan meihin. Et ihmisen henki tulee eloon ja sitten vielä Pyhä Henki tulee asumaan meihin. Ja nyt meillä on niin kuin mahdollisuus elää hengessä tai elää sielussa, elää taivaallisissa tai elää lihassa. Ja siihen on erilaisia menetelmiä, keinoja, että miten niin kuin, siihen henkeen pystyy pääsemään. Mutta ensimmäinen on se, että tehdään parannus synnistä. Et jos meillä on selkeästi sellaisia syntisiä alueita, ja syntihän on sitä, että me ammutaan ja sitten se menee ohi maalista. Eli Jumala antaa meille ohjeita, Pyhä Henki puhuu meille henkilökohtaisesti ohjeita, mitä meidän tulee elämässä tehdä. Jos me ei totella niitä, niin silloin me tehdään syntiä. Ja Pyhä Henki kyllä alkaa puhumaan ja paljastamaan meissä asioita, mitä meidän tulee muuttaa, kun me aletaan vaeltamaan hengen mukaan. Eli synti on yksi. Ja miten me pystytään niin kuin kuulemaan Pyhän Hengen ääni paremmin, on se, että me luetaan Raamattua ja totellaan, tehdään sen mukaan. On se, että me käydään, me paastotaan. Meillä on säännöllinen paastoaminen, me jätetään ruoka pois, suurin osa somesta pois ja paaston aikana me keskitytään lukemaan Raamattua, rukoilemaan, ylistämään, kuuntelemaan sitä, mitä Jumala sanoo. Ja sitten on seurakuntayhteys, koska siellä uskovien yhteydessä niin meidän usko rakentuu ja on ihmisiä, jotka on pidemmällä tietyissä asioissa ja osaa toiset asiat paremmin. Me saadaan rakentua ja voimistua niistä asioista. Mutta kun me aletaan vaeltamaan siinä ja niinku kasvamaan ja oppimaan, miten vaeltaa hengessä, niin mä kuvailisin sitä sillä lailla, että kun me ollaan hengessä ja eletään hengessä, niin meidän sielu seuraa vähän niin kuin vierestä, että mitä toi henki oikein tekee. Ja kun me tiedostetaan se, että se hengellinen ihminen on se, joka mä oikeasti todellisuudessa syvimmilläni oon, niin
me pystytään käsittämään se, että okei, hei, että mitä tämä mun hengellinen ihminen, mitä mä oikeasti haluan, kuka mä oikeasti oon, mihin mä oikeasti pyrin. Ja sen Jumala puhuu ja Jeesus puhuu meille sen, että ketä me ollaan ja kuka me ollaan ja mistä me ollaan. Ja Raamattu puhuu paljon siitä, että sinun nimesi on rakastettu ja me ollaan pyhä papisto ja me ollaan Jumalan suurlähettimään läitä, me ollaan Jumalan lapsia. Ja se on se korkeampi identiteetti. Se on se korkeampi, joka ei ole niin kuin korkeammalla kuin tämä inhimillinen ymmärrys siitä, että miten me pystytään käsittämään taivaallinen todellisuus. Koska jos me katsotaan ja observoidaan meidän tunteiden kautta, meidän kokemusten kautta, meidän traumojen kautta, meidän opitun kulttuurin kautta, niin kaikki, mitä hengessä tapahtuu, tuntuu hullulta. Se tuntuu järjettömältä niin kuin ottaa niitä uskon askeleita. Mutta kun me aletaan vaeltaa siinä hengessä, niin me löydetään korkeampi ulottuvuus. Ja hengessä vaeltaminen vaatii kuuliaisuutta. Ja joo, amen. Mutta se Jeesuksen nimi liittyy tosi olennaisesti tähän, ja mä haluan mennä syvemmälle ja sukeltaa syvemmälle siihen, että mitä se nimi Jeesus tarkoittaa. Koska nyt kun me vaelletaan sielussa, niin me voidaan pyytää Jumalaa, että auta mua. Ja Jumala auttaa meitä sellainen, että se osoittaa, mitä meidän pitää tapahtua meidän sisäisessä maailmassa, meidän ajattelussa, meidän ympäristössä, mitä me tehdään. Niin siinä tulee muutos. No sitten kun me ollaan tehty sitä muutosta, me ollaan päästy siihen henkeen niin sanotusti kuuliaisuuteen Jumalan kanssa, niin se ei ole vaan enää sitä, että auta mua Jumala, vaan me aletaan myös kuuliaisesti kuuntelemaan, että mitä Jumala sä haluut, että mä teen sen kunnioituksen ja sen rakkauden kautta. Me aletaan työskentelemään Jumalan kanssa ja siihen tulee tosi voimakkaasti niin kuin myös se niin kuin auktoriteetti ja valta käyttää Jeesuksen nimeä. Amen. Ai vitsi. Mä saarnaan itselleni. Mä en tiedä, saatteko te tästä mitään, mutta mä saan tosi paljon. Mä nautin tosi paljon tästä, mitä Pyhä Henki nostaa. Mä syön myös itsekin tätä. Myös itsekin syön tätä sanaa, mitä mä tässä nyt myöskin puhun. Mutta come on, sieltä tulee tuli liekkiä. Mut mä oon löytänyt, että Jeesuksen nimi pitää sisällään neljä konkreettista tämmöistä niin kuin isointa tarkoitusta ja merkitystä. Ja jos te olette valmiit kuulemaan, mitä ne neljä on, niin kirjoittakaa yksi kommenttikenttää. Kirjoittakaa yksi, koska nämä neljä, tai kirjoittakaa 1, 2, 3, 4, niin mä kerron teille järjestyksessä nämä, mitä Jeesuksen nimen takana on, mikä se voima on ja mitkä ne funktiot on, mihin me voidaan käyttää Jeesuksen nimeä, mitä me voidaan olettaa, että sen nimen voimalla ja vallalla tapahtuu, koska se ei ole todellakaan, mä voin sanoa, että Joonaksen nimi on ihan niin kuin turha nimi, mutta Jeesuksen nimi on jotain muuta. Mä voin sanoa, halleluja, kiitos Eemeli. Eemeli on ihan valmiina ja liekeissä. Joonaksen nimi ei pelasta ketään, mutta Jeesuksen nimi tekee jotain aivan muuta. Ihanaa Erkki, ihanaa Cecilia, jengi on hereillä, halleluja. Ja Ensimmäinen, mitä Jeesuksen nimi tekee, on, että se pelastaa. Se tarkoittaa pelastaja. Jehova pelastaa. Ja mistä se pelastaa? Jumala loi helvetin, mutta Jumala ei luonut sitä ihmiselle, vaan Jumala loi sen paholaiselle ja sen demoneille. Nyt ihminen, joka totteli saatanaa niin, tai paholaista. Mä yritän miettiä, että mitä YouTube tykkää näitä sanoja, mitä mä käytän, niin pitää olla vähän varovainen näiden sanojen kanssa. Niin, ihminen totteli saatanaa, antoi vallan sille, ja silloin se tuli sen saman synnin, saman kirouksen, saman voiman ja seurauksen alaiseksi. Ja paholainen on tuomittu ikuisesti. Silleen mahdollisuutta parannuksen tekoon. Se oli tietoinen olento taivaassa, samaten kuin se enkelit, niillä oli tietoisuus siitä, että ne voi tehdä vapaavalintaisesti päätöksen totella Jumalaa tai olla tottelematta Jumalaa. Ja jos ne
on tottelematta Jumalaa, niin ne siirretään siihen todellisuuteen, missä se vapaa valinta voi vaikuttaa, kunnes viimeisenä päivänä tulee tuomio ja ne heitetään tuliseen järveen, jota kutsutaan manalaksi, helvetiksi, tuonelaksi. Ja nyt kun ihminen tuli kuolleeseen tilaan, niin se tuli sen saman kirouksen alaiseksi, mutta Jumala ensisijaisesti se teki Abrahamin kanssa liiton, joka oli ympärileikkauksen liitto. Sen jälkeen se teki Mooseksen kanssa liiton, joka oli lain liitto. Ja ympärileikkauksen ja lain tarkoitus oli erottaa kansa, asettaa korkeat standardit, osoittaa synnillisyys, jotta Jumala itse voisi tulla ja täyttää sen standardin ja mitan syyttömänä, vaeltaa täydellisenä, joka on Jeesus. Ja Jeesus tuli, syntyi neitsyestä, puhtaasta siemenestä, Daavidin ja Abrahamin ja Aadamin sukulinjasta. Ja Jeesus meni ristille. Jeesus osoitti sen, että hän on se, kuka hän on. Jos Jeesus olisi ollut, koska kuka tahansa voi sanoa, että mä oon Jumala. Kuka tahansa voi sanoa näin. Mutta jos joku sanoo, että hei, se, että mä oon Jumala ja mä todistan sen sillä, että mä nousen kolmantena päivänä kuolleista, niin okei. Se on ehkä jotain, jota kannattaa seurata ja katsoa, että tapahtuuko se. Ja historian kirja todistaa, että se tapahtui. Se on historiallisesti tutkittu ja todistettu, että se tapahtui. Jeesus nousi kuolleista. Se herää 40 päivää se todisti ihmisille ja sitten se nousi taivaaseen ja lähetti pyhän hengen. Niin, ja mitä Jeesus teki, oli se, että Jeesus avasi meille tien taivaaseen. Ja tämä on jotain paljon enemmän kuin mitä mä näen ihmisten ymmärtävän. Tämä on paljon enemmän kuin mitä mä itsekään ymmärrän. Se, että Jeesus avasi meille tien taivaaseen, on ihan valtava lahja. Se on ihan käsittämättömän suuri armo ja voima ja valta, jota se teki. Ja kun Jeesuksen nimi tarkoittaa pelastus, niin se tarkoittaa sitä, että Jeesus pelastaa meidät siltä seuraukselta, siltä lailliselta seuraukselta, mikä synnillä on. Koska jokaisessa ihmisessä on pahuutta. Ja jokainen ihminen sen pahuuden kautta kokee myös pahuutta ja tekee kompromisseja pahuuden kanssa. Ja se on syntiä, haluttiin me tai ei, Jumalan standardeja ja mittojen mukaan. Niin Jeesus omalla verellään se maksoi hinnan. Jeesus oli ristillä sun vuoksi ja mun vuoksi, jotta se veren hinta, minkä Jeesus maksoi, pesee sen laillisen synnin seurauksen pois. Ja me saadaan pelastua kokonaan. Ei ole kadotustuomiota yhdellekään, joka on Jeesuksessa, Kristuksessa. Eli me päästään ikuisen yhteyteen Jumalan kanssa sen sijaan, että me oltaisiin ikuisessa erotuksessa Jumalan kanssa. Ikuinen yhteys yhtä kuin taivas, ikuinen erotus yhtä kuin manala, tuonela. Mä en tiedä, saanko mä käyttää sanaa helvetti, mutta ehkä siitä tulee jotain noottia. Se on ensimmäinen, eli Jeesuksen nimi tarkoittaa pelastusta, evankeliumia veren kautta. Toinen, Jeesuksen nimi tarkoittaa vapauttaja. Ja tämä nimikin on, voitko vapautua Jeesuksen nimessä. Ja mistä meidän tulee vapautua? Se on demoneista ja synnin kahleista. Eli on henkiä, on demoneita, niin kuin on enkeleitä, taivaallisia palvelijoita. Ja demonit on saatanan vallan alla. Mä menen myöhemmin enemmän siihen, että mistä demonit on tullut ja tarkemmin vielä siihen, että mistä ne saa vallan ja voiman. Mutta meidän liha, yhtä kuin se on kreikaksi sana sarx, liha, käsittää ainakin kolme erilaista käsitystä. Ensimmäinen on se, että se käsittää meidän fyysisen lihan. Liha, meidän lihallinen ruumis, meidän fyysinen ruumis, jonka kautta me aistitaan asioita, joita täällä maan päällä tapahtuu. Toisena se tarkoittaa meidän moraalista niin kuin tilaa, meidän lihallista moraalista tilaa, joka ei ole linjautuneena taivaallisen kanssa, eli sitä sielun maailmaa, vaan se on enemmän alttiina synnille ja syntiselle käyttäytymiselle. Ja kolmantena se tarkoittaa suoraa
syntiä, niin kuin synnillistä käyttäytymistä. Eli näitä kolmea. Ja meidän henki uudesti syntyy, mutta meidän sielu ei uudesti synny. Eikä meidän liha saatikaan, meidän ruumis ei uudesti synny. Mutta meidän henki uudesti syntyy. Ja silloin, kun me ollaan tehty syntiä, ihmiset on esimerkiksi aikuisviihteeseen riippuvaisia tai päihteisiin riippuvaisia, ihmisillä on katkeruutta ja anteeksiantamattomuutta, niin näillä demoneilla on oikeus näiden syntien kautta viettää aikaa ja vaikuttaa meidän sisällä. Ihmiset, jotka ei ole Kristuksessa, joilla ei ole pyhää henkeä, voi olla täysin riivaajahenkien vallottamia. Niin, että niillä ei ole itsellään enää vaikutusta ja voimaa kontrolloida sitä, vaan niillä vaan pimenee. Ja mulla oli silloin, kun mä olin aikaisemmin maailmassa, niin mulla tapahtui sillä, että mä saatoin yhtäkkiä vaan pimentyä ja mä saatoin hakata jonkun. Ja se oli ihan hirveetä. Sitten kun mä havahduin ja tajusin sen, niin mä olin tosi pahoillani siitä, että mitä mä oon mennyt tekemään. Ja ihminen, joka taas on uudesti syntynyt, niin ei voi olla niiden hallinnassa, mutta voi olla niiden vaikuttamana hyvinkin voimakkaasti. Esimerkiksi mä oon vapauttanut paljon ihmisiä demoneista Jeesuksen nimessä, ja ne demonit manifestoituu. Mutta ne demonit ei pysty manifestoitumaan niin paljon, että se ihminen ei voisi tulla jatkuvasti esiin. Eli se ihminen on niin kuin läsnä. Joskus ihmisillä ne on sillä, että mitä tapahtui. Mä en tajua, mitä tapahtui, koska ne demonit tulee pinnalle. Mutta ne demonit pystytään niin kuin käskemään olemaan hiljaa ja pysymään siellä piilossa. Ja silloin se ihminen tulee esille. Eli vaikka ihmisessä on pyhä henki samaan aikaan, niin silti silloin samaan aikaan ne demonit voi asua siellä sielussa ja siellä lihassa. Ja ne vaikuttaa tosi epämiellyttävällä tavalla. Ne varastaa siunauksia, ne vaikuttaa itsemurhaan, masennusta, ahdistusta, riippuvuuksia, erilaisia tosi inhoja asioita. Ja kun Jeesus tuli, niin Jeesus, sen suurin palvelutyö oli vapauttaa riivaajahenget ihmisistä. Ja se on se, mitä Jeesuksen nimi toisena tarkoittaa, on vapauttaja. Eli Jeesuksen nimessä on niin suuri auktoriteetti, että se vapauttaa ihmiset demonisista kahleista, ja silloin pyhä henki saa lisää sijaa. Ja tämä on prosessi, mutta lähtökohtaisesti 98% nykypäivänä ihmisistä tarvii vapautusta. Lähes jokainen tarvii vapautusta poikkeuksetta, vaikka ne olisi ollut uskossa kymmeniä vuosia. Ja välillä tarvii uudestaankin vapautusta sen takia, että me ollaan menty asioihin tai tehty virheitä ja missattu. Ja sen takia meillä on tärkeä olla niin kuin toisiamme, että me pystytään vapauttamaan ja rukoilemaan toistemme puolesta. Amen. No kolmas, mitä Jeesuksen nimi tarkoittaa, hän on eheyttäjä. Halleluja. Ja tämä on iso aihe nykypäivänä. Eheyttää sieltä sielun alueella olevista traumoista, moraalisista haavoista, traumaattisista kokemuksista, meidän kulttuurillisesta vääristymisestä. Ja psykologiassa on paljon viisaita asioita. Mä en kiellä terapiaa. Nyt meni vähän tasapaino. Mä en kiellä terapiaa. Terapiasta on paljon hyötyä, psykologiasta on hyötyä, psykologinen tutkimus ja tiede pystyy havainnoimaan paljon, mutta syvät identiteetissä olevat haavat ja traumat ja vääristymät ei parane psykologialla. Ne voi saada hetkellistä tai niin kuin tiettyyn pisteeseen asti ne voi saada apua siitä, antaa ymmärrystä, mutta sen todellisen muutoksen antaa Jeesus ja pyhä henki. Ja se pyhän hengen voima on dynamosvoima, mikä pyhästä hengestä tulee, ja se tarkoittaa moraalia muuttavaa voimaa. Eli se, että meissä on niinku osa-alueita, vaikka me ollaan, niinku, joilla voi olla jakautunut persoona, joilla voi olla skitsofreniaa, joilla voi olla tosi niinku vaikeita psyykkisiä asioita, mut Jeesus parantaa ne. Jeesus parantaa ne semmoisella tavalla, että koska Jeesus on aikaan ja paikkaan riippumaton, niin Jeesus pystyy vaikka, sanotaan, että me olisi lapsena vaikka hyväksikäytetty, ja se on hirveä traumamuisto, ja silloin siinä kokemuksessa ei ollut ketään,
joka olisi pystynyt mua auttamaan. Ja mulla oli täysin niin kuin turvaton ja pimeät demoniset voimat teki mulle tosi pahoja asioita. Ja siitä jäi traumaattinen kokemus, joka sekoitti mun identiteetin. Mutta kun me päästään käsittelemään näitä asioita Jeesuksen kanssa, niin aikaan riippumatta Jeesus voi asettua sinne muistoon. Mä sanon tämän uudestaan. Jeesus voi aikaan ja paikkaan ja olosuhteisiin riippumatta asettua sinne muistoon ja luoda turvan ja lohdutuksen, jossa sen sijaan, että se ihminen katsoo siihen, mitä hänelle on tapahtunut, hän pystyy ottamaan vastaan sen Jeesuksen rakkauden, joka vuotaa Jeesuksesta. Ja silloin se ihminen saa eheytyä täysin kokonaan, koska se saa uuden todellisuuden. Koska monesti niin kuin nämä haavat ja traumat, mitkä meillä on, niin ne puhuu meille tietystä todellisuudesta. Ne puhuu meille tietystä, niin kuin, se on todellinen asia, mikä on tapahtunut, mutta Jeesus on totuus. Ja kun me niin kuin saadaan kohdata Jeesuksen rakkaus eheyttävällä tasolla ja eheyttävällä tavalla, niin silloin se muiston materia, se muiston eteerinen, mitä mä sanoisin, että Pyhä Henki, anna mulle hyvät sanat, tää on niin hyvää, mä saan itsekin tästä tosi paljon. Sen muiston voimavaikutus ja se vaikutustapa, se muuttuu, se todellisuus muuttuu, ja yhdenkin me nähdäänkin se taivaan todellisuuden kautta. Ja se ei enää vaikuta meille, se ei enää aja meidän asiaa, se ei enää se haava puhu meille sitä, että sä oot hylätty tai sä oot hyväksi käytetty tai sua on koltettu, kohdettu, sua on kiusattu tai mitä vaan se on, vaan yhtäkkiä Jeesus alkaa puhumaan totuutta siinä ja se paranee se haava. Yleensä siitä jää arpi. Ja miksi siitä jää arpi? Mä puhun niin kuin termisesti. Arpi jää sen takia, että me voidaan todistaa siitä, että tämän haavan paransi Jeesus. Preach it! Mä saarnaan paremmin, kun te sanotte aamen. Vaikka se haava paranee, siitä jää arpi. Ja minkä takia se arpi jää? Se arpi jää sen takia, että kun ihmiset kysyy, että miksi sulla on toi arpi, että eikö sulle tapahtunut toi ja toi, ja eikö se vaikuttanut näin ja näin, me voidaan sanoa, että joo, tapahtui, pitää paikkaansa, mutta Jeesus paransi sen, ja se ei enää vaikuta. Halleluja. Come on. Come on. Ja sen takia monet ihmiset, kenellä on skitsofreniaa tai kenellä on bipolarisuutta tai jakaantunutta persoonallisuutta, niin kun ne saa kokea tämän rakkauden Pyhän Hengen ja Jeesuksen kanssa, niin ne saa niin kuin muuttua ihan kokonaan uudeksi ihmiseksi. Halleluja. Ja neljäs ihminen, eli Jeesus pelastaa, Jeesus vapauttaa, Jeesus eheyttää ja Jeesus parantaa fyysisesti. Halleluja. Koska taivaassa ei ole sairauksia. Taivaassa, mikä on se korkeampi ulottuvuus, mikä on korkein todellisuus, missä on täydellinen rakkaus, siellä ei ole sairauksia, siellä ei ole tauteja, siellä ei ole fyysisiä vajavaisuuksia, vaan siellä on täydellisyys. Ja kun Jeesus tulee, kun Jeesus tuli, Jeesus vapautti ihmisiä demoneista, Jeesus julisti, että taivaan valtakunta on tullut lähelle. Jeesus eheytti, Jeesuksen kautta ihmiset sai eheytyä, niin kuin nainen kaivolla esimerkiksi. Se sai eheytyä täysin siitä, että sillä oli ollut monta miestä ja se oli ollut oman aikansa prostituoitu. Mutta sitten ihminen Jeesus paransi sairaita, koska hänellä on voima ja auktoriteetti, koska Jumala itse Jeesus toi taivaan todellisuuden maan päälle. Ja sen takia Jeesuksen nimessä paranee ihmisiä ihmeellisillä tavoilla. Mä oon nähnyt yhden naisen, kenellä oli ilmestynyt kultahampaat suuhun. Mä oon kuullut tarinoita, missä syntymästä asti olleet syntymästä asti puuttuneet silmämunat oli vaan rakentunut paikoille. Mä oon kuullut, miten katkenut luu, joka oli törröttänyt ylös kädestä, niin oli vaan laskeutunut
ihmiset on herännyt kuolleista, mä oon herännyt kuolleista 8 vuotta sitten, niin se fyysinen parantuminen todistaa myös siitä, että Jeesus oli se, kuka hän sanoi olevansa. Eli nämä 4 asiaa on semmoisia niin merkittävimpiä asioita, mitä Jeesuksen nimi tarkoittaa. Hän on pelastaja, hän on parantaja, hän on eheyttäjä ja hän on vapauttaja. Amen. Okei, nyt Jeesuksen nimi tarkoittaa näitä. Nyt me päästään syvemmälle. Kirjoittakaa aamen, jos te olette vielä perillä. Tai kirjoittakaa halleluja, jos te olette vielä perillä. Tai kirjoittakaa Jeesus, jos te olette vielä mukana ja pysytte jengissä, messissä. Mun mielestä on ainakin hyvää settiä. Jos sulla on Raamattu, niin sä voit avaa Johanneksen evankeliumi, Johannes 14. Johannes 14. Nyt aletaan puhutaan muutamista asioista, mitä Jeesus sanoi, että mitä hänen nimessään voi tehdä. Jeesus itse sanoi näin. Johannes 14, 13. Ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, jotta isä kirkastettaisiin pojassa. Johannes 15, 7 Jeesus sanoo. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja se tapahtuu teille. Eli Jeesus, tämä on pari kohtaa ja on useampiakin kohtia, missä Jeesus sanoi, että mitä ikinä me pyydetään ja anotaan Jeesuksen nimessä, niin se me saadaan. Ja tässä tullaan taas siihen, mitä mä alussa aloin puhumaan, että monet käyttää näitä Raamatun paikkoja kontekstista ulkona, vaan sen takia, että ne manipuloi Jumalaa ja Jeesusta, että hei Jumala, mä haluan nyt lottovoiton ja miljoonan, niin anna se mulle Jeesuksen nimessä. Mutta ne sanoo sen täysin epäkelvosti, niin kun, tuottaakseen, mä luen kohta sen Jaakobissa, että ne haluaa kuluttaa sen omissa himoissaan. Mutta mä haluan lukea tämän koko Johannekseen evankeliumin 15. luvun alun, luetaan 17 asti, niin saadaan ymmärrys siitä, että mitä Jeesus tarkoittaa. Amen. Jos teillä on Johanneksen evankeliumi auki, jos teillä on oma Raamattu auki, niin avatkaa se nyt ja kirjoittakaa aamen tai kirjoittakaa jotain. Laittakaa pommiemoja, laittakaa liekkiemoja. Burn, fire. Okei, Johannes 15. Minä olen tosi viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii. Ja jokaisen oksan, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, jotta se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan kautta, jonka olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei itsestään voi kantaa hedelmää, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi tehdä mitään. Jos joku ei pysy minussa, hänet heitetään pois kuin oksa ja se kuivettuu. Kuivetut oksat kootaan yhteen, heitetään tuleen ja poltetaan. Jos te pysytte minussa, ja minun sanan, näettekö te, jos te pysytte, tämä on ehdollinen, jos te pysytte minussa, jos te pysytään viinipuussa, jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja se tapahtuu meille. Ja tapahtuu teille. Siinä minun isäni kirkkaus tulee ilmi, että te kannatte paljon hedelmää ja niin osoitatte olevanne minun opetuslapsiani. Niin kuin isä on rakastanut minua, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos pidätte minun käskyni, te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Olen puhunut teille näistä asioista, jotta minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni. Rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin, että hän antaa henkensä ystäviensä puolesta. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Näettekö te, kuinka ehdollista tämä on? Jeesus itse puhuu näin. Jeesus ei ole vaan sellainen, että hei, pyytäkää mitä te haluatte ja tehkää ihan mitä te vaan mielessänne haluatte. Vaan jos te noudatatte minun käskyjäni. Jos te seuraatte minua, jos te kannatte hedelmää, jos te tuotatte sitä hyvää, niin silloin te voitte pyytää.
En, toitte minua ystävänä, jos teette, mitä minä käskin teidän tehdä, en sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäviksi, sillä olen ilmoittanut teille kaiken, mitä olen kuullut isältäni. Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Ja asetin teidät sitä varten, että menisitte ja kantaisitte hedelmää, ja että teidän hedelmänne pysyisi, ja että isä antaisi teille, mitä sitten anottekin häneltä minun nimessäni. Sen käsky minä annan teille, että rakastatte toisianne. Come on. Tämä on niin selkeätä. Ja ihmiset haluaa ottaa tämän kontekstista ulos. Ihmiset haluaa poimia niin kuin oikein, niin kuin karkkikauppa poimii tuolta noit hyviä power-lauseita ja käyttää niitä, mutta samaan aikaan elää synnissä. Ei käy. Jumala ei hyväksy tämmöistä. Jumala sanoo tässä samassa kohdassa, että jos joku ei pysy minussa, hänet heitetään pois kuin oksa ja se kuivettuu. Kuivetut oksat kootaan yhteen, heitetään tuleen ja poltetaan. Eli me ollaan tietyllä tavalla koeajalla, kun me tullaan uskoon. Opetuslapsetkin, katsokaa Juudasta, Juudas vaelsi 3 vuotta Jeesuksen kanssa ja sitä kutsuttiin 12 opetuslapsesta, mutta se hylkäsi Jeesuksen. Ja mikä sen loppu oli? Se joutui tuleen, se joutui eroon Jumalasta, koska se oli itse tehnyt kompromissin sydämessään. Ja vaikka Jumala näki sen edeltä, niin Jumala ei manipuloinut ja kontrolloinut Juudasta tekemään toisin, koska siinä ei ole rakkautta. Rakkaus. Monet sanoivat, että Jumala rakastaa mua, vaikka mä olisin syntinen. Ei pidä paikkaansa, tai pitää paikkansa. Jumala rakastaa sua, mutta ei sun syntejä, mutta rakastatko sä Jumalaa? Rakastatko mä Jumalaa mun teoilla? Ja sillä on merkitystä, joka sanoo pysyvänsä Jumalassa, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaeltaa. Joka sanoo rakastavansa Jumalaa, velvollinen täyttämään ne asiat. Eli se, että me sanotaan, että me rakastetaan Jumalaa, niin se on aika paljon sanottu, koska pystytkö sä sanomaan, että sä oot Jeesuksen ystävä? Pystytkö mä sanomaan, että Jeesus on mun ystävä? Koska se, mitä Jeesus sanoi tässä, että en sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäviksi, sillä olen ilmoittanut teille kaiken, mitä olen kuullut isältäni. Opetuslapset oli tässä pisteessä on vaeltanut 3 vuotta Jeesuksen kanssa, ja ne oli oppinut tuntemaan Jeesuksen. Ja se ei ole suoraan ajallisesti verrainnollinen, koska ne oli suoraan Jeesuksen yhteydessä 3 vuotta. Me ollaan Pyhän Hengen kautta yhteydessä Jeesukseen. Se voi olla, että meistä tulee 1,5 vuodessa Jeesuksen ystäviä, tai se voi olla, että meistä tulee 10 vuodessa Jeesuksen ystäviä, mutta se, että Jeesus kutsuu meitä ystäviksi, edellyttää sitä, että me tehdään se, mitä Jeesus käskee meidän tehdä. Ja tässä se käsky on, rakastakaa toisianne. Ja Jeesus sanoi, että rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä. Elikkä, jotta me opitaan tuntemaan se, mikä on Jeesuksen tahto ja miten rakastaa muita ihmisiä, niin meidän tulee olla eka Jumalan rakastama. Halleluja. Ja Jumalan rakkautta on meissä se, että Jumala osoittaa meissä. Se on yksi osa Jumalan rakkautta, että Jumala osoittaa meissä meidän synnin. Jumala osoittaa meissä ne asiat, mistä meidän täytyy tehdä parannus. Ja siinä me tullaan sen asian eteen, että halutaanko me tehdä parannus vai eikö me tehdä parannus. Se parannuksen teko tarkoittaa sitä metanoia, että me muutetaan meidän mieli ja käännytään kokonaan. Voi vitsi, tämä on aika hyvä muuten. Mä haluan tehdä tämmöisen. Me muutetaan meidän mieli katsomasta meitä itseämme, niin kuin mä katson tällä hetkellä itseäni. Ja me käännetään 180 astetta ja käännetään katsomaan Kristusta, niin kuin tuossa seinällä on. Me käännetään katsomaan Kristusta. Me katsotaan Kristusta kokonaan meidän elämän kanssa ja peilataan meidän elämän kanssa. No nyt rakkaus on taas myös sitä, että Jumala näkee sen, että me ei olla kykeneviä muuttamaan omaa elämää. Mutta kun me tullaan, kun Jumala, joku sanoo, että mä en kuule Jumalan ääntä, niin lue Raamattua. Lue Raamattua, niin sä kuulet Jumalan ääntä. Jumala puhuu sen Raamatun kautta ja osoittaa meille asioita. Ja voi olla, että Jumala on 10 vuotta sitten puhunut sulle jotain. Ja sä et halunnut tehdä sitä. Sä oot, hei, kiva Jumala, että sä puhuit näin, mutta puhu jotain muuta. Tää ei ollut semmoista, mitä mä halusin kuunnella. Ja 10 vuotta menee, kun sä tajuut sen, että ei vitsi sentään, että 10 vuotta sitten mun olisi pitänyt tehdä tää asia. Jumala ei ole kaksimielinen. Jumala ei ole skitsofreninen, vaan Jumala on siellä, mitä Jumala ensin puhui.
ja sanoi. Ja silloin, kun me tehdään se, niin me saadaan seuraavat ohjeet myöskin. Mitä olet mieltä Eenokin kirjasta? Eenokin kirja on kovaa settiin. Me voitaisiin tehdä siitä joskus erikseen jakso. Mä oon lukenut sen 3 kertaa. Niitä on 5 yhteensä, mutta se ei ole nyt aiheena. Hyvä kysymys. Mutta tehdään siitä video joskus erikseen. Voitaisiin vaikka tehdä live-video ja lukea kokonaan putkeen Eenokin kirja. Se voisi olla aika kova. Nyt monesti myös tässä on... Pysykää mun kanssa. Kärsikää. Mä haluan tuoda tämän, niin kuin kokonaan tämän armon tässä, että kun Jumala osoittaa meissä synnin ja me halutaan tehdä parannus, me tullaan Jeesuksen eteen, että Jeesus, mä teen parannuksen. Tässä mä oon, tämmönen mä oon. Mä haluan tehdä parannuksen, mutta meillä ei välttämättä ole voimaa vielä siihen. Niin Jumala pitää meidät siinä nöyrällä paikalla osoittaakseen sen, että myöskään parannuksen teko ei ole suoraan meidän itsemme niin kuin käsissä. Me saadaan voima ja armo sen tekemiseen, kun Jumala antaa sen meille. Ja vaikka meissä on vielä syntiä, niin me ollaan silti jo hyväksyttyjä. Me ollaan silti jo rakastettua. Vaikka meissä on toimintamalleja, jotka ei vielä täysin kirkasta Kristusta, niin uudesti syntymisessä meidän identiteetti muuttuu kokonaan syntisestä vanhurskautetuksi. Ja vanhurskautettu tarkoittaa synnittömäksi tehty. Joten vaikka... me luetaan Raamattua, meillä tulee syntinen olo niin, ja meissä paljastuu asioita, niin me ollaan silti yhtä lailla Jumalan rakkaudessa, mutta meidän tulee kasvaa siinä rakkaudessa. Ja tässä Jeesus sanoi siitä, että oksa kantaa hedelmää, mutta hän ei itse pysty kantamaan hedelmää, ellei hän pysy siinä puussa. Eli me ollaan oksia, jotka kannetaan hedelmää, jonka Jumala tuottaa meissä Jeesuksen kautta, koska Jeesus on se puu. Ja meissä on oksia myös, jotka ei kanna hedelmää, ja Jumala on se, joka karsii niitä pois. Ja me mennään aikakausien läpi, ja kristityn elämässä on myös vaikeita ajanjaksoja, jolloin niitä karsitaan pois. Ja se tuottaa sitten jääneen, niin kun karsitaan ja harvennetaan oksastoa, niin silloin ne oksat, jotka on eläviä ja tekee parempaa hedelmää, niin ne tekee vielä enemmän hedelmää ja isompaa hedelmää, joten se, että me antaudutaan siihen Jumalan voimaan muuttaa meitä, niin se tuottaa ja tekee hyvää. No sitten tämä jatkuu vielä, että jos maailma vihaa teitä, tietäkää, että se on vihannut minua ennen teitä. Jos te olisitte maailmasta, se rakastaisi omansa, mutta koska te ette ole maailmasta, vaan minä olen teidät maailmasta valinnut, sen tähden maailma vihaa teitä. Muistakaa, mitä sanoin teille, ei palvelija ole Herraansa suurempi. Jos ihmiset ovat vainoneet minua, he vainoavat teitäkin. Ja jos he ovat noudattaneet minun sanaani, he noudattavat myös teidän sananne. Tämän kaiken he tekevät teille minun nimeni tähden, koska eivät tunne häntä, joka on minut lähettänyt. Eli jokainen, joka sydämessään uskoo todellisella tavalla, että Jeesus on Messias ja Kristus, ja suullaan tunnustaa, eli julkisesti tunnustaa Jeesuksen Herrakseen ja sellaisen, kuka on, niin hän tulee vainotuksi. Siinä on hinta Jeesuksen seuraamisella. Me tullaan vainotuksi, meitä kiusataan, meitä pilkataan, ja se tuntuu pahalta, se tuntuu hirveältä. Ja monesti me joudutaan käymään niitä samoja asioita läpi, mitä Jeesus joutui käymään läpi. Ja kun Jeesus sanoi, että te tulette tekemään isompia asioita kuin minäkin, ja suurempiakin voimatekoja, niin Jeesus myös oli siinä, että joitain teitä tullaan vainoamaan jopa niin kuin rajumalla ja raamalla tavalla kuin mitä Jeesusta. Mutta silti Jeesus niin kuin synnittömänä kohtaa se kävi sen, että ainoa mikä ero siinä oli, että Jeesus ei ansainnut sitä, me ansaitaan sitä, tai jos me ei ansaita sitä, niin silti silloin niin kuin hedelmää hyöty, koska tämä maailma vihaa meitä. Nyt siihen Jeesuksen nimeen, että me ei voida hyväksikäyttää Jeesuksen nimeä, eli kun me ollaan tultu täydellisiksi rakkaudessa, eli me ollaan tultu tuntemaan se, mitä isän ehdoton rakkaus meitä kohtaan on, ja mikä isän tahto ja prosessi meissä on, niin meistä tulee Jeesuksen ystäviä, me aletaan vaeltaa, ja silloin meidän motiivit on suurimmaksi osaksi puhdistettu, ja silloin me voidaan roomalaisille 9.16 mukaisesti sanoa, että ei ole enää kyse mun tavoitteista tai mun pyrkimyksistä, vaan siitä, että Jumala on armollinen. Ja kun me ollaan tilanteessa, jossa me ollaan, että hei Jumala, sä oot armollinen, mä en tiedä, että tämä on se oikea rukous, että Jeesus, mä en tiedä, miten olla viisas, mä en tiedä, miten tehdä live-lähetyksiä, mä en tiedä, miten tehdä rahaa, mä en tiedä, miten olla erinomainen, mutta sä tiedät, Jeesus, mä tarviin sua näihin asioihin, mä en pärjää itse.
ja sitten me lähdetään tekemään niitä, niin Jumala antaa armon niihin asioihin, joihin hän on kutsunut. Tai sitten Jumala ei anna armoa, ja silloin meidän tulee jättää ne asiat tekemättä. Amen. Nyt mä haluan lukea teille Efesolaiskirjeestä, koska Efesolaiskirjeessä on jotain tykkiä tavaraa. Siinä on jotain, mikä auktoriteetti ja voima, että minkä takia Jeesuksen nimi on korkea. Jeesuksen nimi tarkoittaa, että Jahve pelastaa, vapauttaa, eheyttää ja parantaa. Mutta Efesolaisille 1.15, 16, 17 kertoo siitä, että mikä Jeesuksen valta ja voima on. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme hänen väkevän voimavaikutuksensa mukaan. Tällä voimalla hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisissa, ylemmäksi kaikkea hallitusta, valtaa, voimaa, istuinta ja herruutta. Ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle, pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Jeesuksen nimi ja auktoriteetti on ylempänä kaikkea. Jeesus on korkein auktoriteetti, koska Isä on antanut vallan Jeesukselle ja hän istuu Isän oikealla puolella taivaallisissa. Ja me ollaan Kristuksessa hengen kautta ja sen kautta me istutaan taivaallisissa Isän oikealla puolella Jeesuksen kanssa, mutta Jeesuksella on valta. Joten kun me nöyrytään Jeesuksen alle, niin me ollaan se seurakunta, joka täyttää Jeesuksen täyteyden. Ja tämä on se valta, eli kaikki hallitukset, vallat, voimat, istuimet ja herruudet. Eli kun paholaisella on omat ränkit, oma hierarkia, oma valtarakenteensa, niin Jeesuksen nimi on kaikkea sitä ylempänä. Ja sen takia, kun demonit alkoi lähtemään silloin, kun Jeesus tuli maan päälle, oli todistus siitä, että taivaan valtakunta on tullut lähelle. Ja siinä nimessä on ihan valtava voima. Jeesuksella on valtava auktoriteetti. Mä oon lukenut todistuksia, missä ihmiset on saanut kuolemanrajakokemuksen ja ne on joutunut helvettiin. Ja helvetissä ollessaan ne on muistanut rukouksen ja ne on rukoillut. Ja Jeesus on tullut sinne helvettiin, poiminut ne ja ne on tullut takas maan pinnalle ja täyttänyt tehtävänsä vielä täällä. Ja ne on kuolemanrajakokemuksia. Yksikään ihminen, joka on mennyt rajan yli, niin ei pysty enää tekemään päätöstä eikä enää kutsumaan Jeesuksen nimeä. Ja se on hirveä paikka. Eli huutakaa Herran nimeä avuksenne vielä kun voitte. Tämä on hätähuuto. Meidän on pakko ymmärtää se vakavuus. Mut vielä kolossalaiskirja. Kolossalaisille 2:8-15. Varokaa, ettei kukaan saa teitä saaliikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella, jotka perustuvat ihmisten perinäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin, eivätkä Kristukseen. Hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti, ja teillä on tämä täyteys hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Teillä on tämä täyteys hänessä. Eli siitä hetkestä, kun me uudesti synnytään, meillä on Jeesuksen täyteys meissä. Hänessä teidät on myös ympärileikattu, ei käsin tehdyllä ympärileikkauksella, vaan lihan ruumiin riisumisella, Kristuksen ympärileikkauksella. Teidät on haudattu hänen kanssaan kasteessa, ja siinä teidät on myös herätetty hänen kanssaan uskon kautta. Tämän uskon vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleista. Teidät, jotka olitte kuolleita rikkomuksissanne ja lihanne ympäri leikkaamattomuudessa, Jumala teki eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa. Hän antoi meille anteeksi kaikki rikkomukset ja pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan ja joka oli vastustajanamme. Sen hän otti pois tieltä ja naulitsi ristiin. Kuudelkaa, nyt tulee tykkiin. Hän riisui aseista hallitukset ja vallat ja saattoi ne julkisen häpeän alaisiksi, kun hän sai niistä Kristuksessa riemuvoiton. Come on.
tämä on niin tykkiä tavaraa, tämä on niin lihaa, tämä on niin luuta, tämä on niin evankeliumin ydintä. Meidät on kasteen kautta haudattu Kristuksessa ja sen lain kirjoitus, eli se synnin laki. Laki oli hyvä, mutta synti on paha, ja laki tuli osoittamaan synnin, ja lailla oli voima, mutta Jeesus täytti lain. Joten nytten jokainen, jota vielä se laki syyttää, niin Jeesuksen veren kautta se on täysin vapaa siitä lain syytöksestä, koska kaikki hallitukset ja vallat, jotka osoittaa sen synnin lain kautta meissä vian Jumalan edessä, niin kaikkien niiden korkeampana on Jeesus, ja kun Jeesus sanoo, että sä oot synnitön, niin sä oot synnitön. Piste. Siihen ei enää lisättävää. Ja nyt kun me ymmärretään tämä, ja me aletaan elämään tämän totuuden kanssa, ja me aletaan kiitollisesti ottamaan vastaan se, mitä Jeesus teki, me voidaan alkaa vaeltamaan siinä rakkaudessa ja siinä totuudessa Jeesuksen kanssa. Ja nytten, kun me opitaan tuntemaan isän, me opitaan tuntemaan isän rakkaus, me opitaan tuntemaan isän hyvyys, niin tulee taas lisää vastuuta. Kuunnelkaa tämä. Ensimmäinen Pietarin kirje 1:13. Vyöttäkää siis mielenne ja olkaa raittiita. Pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille annetaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Olkaa niin kuin kuuliaiset lapset. Älkääkä mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyyden aikana. Eli älkää menkö takas siihen vanhaan. Tulkaa sen sijaan kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, niin kuin teidän kutsujannekin on pyhä. Onhan kirjoitettu, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Eli ollaan Jeesuksen matkijoita. Ja nytten, jos te siis isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilöön katsomatta tuomitsee jokaisen hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa Jumalan pelossa tämän muukalaisuutenne aika. Tiedättehän, että teitä ei ole lunastettu isiltä perimästänne turhasta vaelluksesta katoavilla aarteella, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen kuin virheettömän ja tahdottoman karitsan kalliilla verellä. Come on. Tämä on niin tärkeä ymmärtää, että kun me seurataan Jeesusta, niin me ei voida olla kuin jossain karkkikaupassa ja tehdä ihan mitä me halutaan. Mä oon syyllistynyt siihen ihan yhtä lailla, mutta Jumala otti mut kiinni. Jumala pisti mut tosi nöyrälle paikalle ja mä oon käyttänyt Jeesuksen nimeä väärin. Mä teen parannuksen siitä, mä tunnustan sen, mutta meidän täytyy ottaa se vakavuus siihen, että me ei voida enää vaan leikkiä kristittyjä ja miettiä, että se on joku klubi, vaan jos Jeesus on oikeasti pelastanut meidät ja jotkut ihmiset, Jeesus on pelastanut kuolleista tai kuolemasta ja läheltä piti tilanteesta, me edetään laina-ajalla, niin meidän on pakko silloin antaa Jeesukselle jotain vastineeksi. On hinta, joka meidän tulee maksaa. Se on välttämätöntä, että me osoitetaan meidän teoilla Jumalalle, että me ollaan vakavissamme. Se ei ole jotain pelleilyä ja leikkimistä. On hinta, joka tulee maksaa. Ja Jeesus sanoi, että antakaa itsenne elämänä uhrina. Niin mitä me tuodaan alttarille? Mitä me tuodaan alttarille? Haluanko mä Jeesuksen, mutta mä suostun silti vielä pitämään mun päivittäisen sometauon? Vai onko mä valmis tuomaan mun Instagramin, mun TikTokin, mun Facebookin, mun pleikkarin, mun Xboxin, mun tietokoneen alttarille ja uhraamaan sen? Onko mä vakavissani Jeesuksen seuraamisessa vai haluanko mä pitää vielä mun säännöllisen treenitavan ja pitää mun kropasta huolta niin, että lihan himot herää? Vai alanko mä paastoamaan ja tuon sen treenaamisen ja mun kehon kirjaimellisesti alttarille? Tai onko se ihmissuhteita ja kaveripiiri, jotka ei toteuta Jumalan tahtoa, jotka vaikuttaa meidän mieleen, mutta me halutaan luopua niistä, koska me halutaan loukata niitä? Meidän pitää tuoda jotain alttarille, koska ilman uhria ei ole tulta. Meidän on pakko tuoda jotain siihen Jeesuksen alttarille ja ymmärtää se, että Jeesuksen seuraamisella on hinta. Ja se, jos me sanotaan, isänä me kutsumme avuksi häntä, joka on iankaikkinen Jumala ja tuomitsee ihmisen katsomatta henkilöön jokaisen tekojensa mukaan, niin me olemme velvolliset vaeltamaan Jumalan pelossa meidän elämämme ajan. Eli Jumalan pelossa ymmärtämään se, että mitä Jeesus on tehnyt meidän puolesta oli vakavaa, eikä mitään leikkiä tai pelleilyä. Ja silloin me ymmärretään myös se velvollisuus, mikä meillä on. Eli kysymys on Jumalasta, kysymys on Jeesuksesta ja mitä Jeesus teki meidän puolesta, ei meistä tai siitä, että miten erinomaisesti me otetaan Jeesus vastaan. Eli me tulee nöyrtyä Jeesuksen edessä. Ja tässä
me päästään siihen, että miten me käytetään Jeesuksen nimeä. Siinä on valtava vakavuus käyttää Jeesuksen. Jos mä sanon Jeesuksen nimessä väisty saatana, niin onko mä varma, että se on saatana? Vai onko se olla mahdollista, että se onkin mun oma itseni? Että et mä oon itse synnissä. Tai jos mä sanon, että Jeesuksen nimessä anna mulle miljoona, tai muuten mä en Jumala enää seuraa sua, niin että jos Jumala ei anna sitä miljoonaa sen takia, että me kulutetaan se himoissa ja sen kautta eksytään Jumalasta. Meidän täytyy tietää Jumalan tahto. Meidän tulee kuulla Jumalan ääni, ja se on vaellus, että me opitaan kuulemaan Jumalan ääni. Ja Jumala ainoa, mikä on Jumalan äänen kuulemisen esteenä, on synti. Se on synti. Ainoa, mikä erottaa meidät Jumalasta, on synti. Synti on vakava asia. Mutta Jeesuksen veri on suurempi kuin kenenkään ihmisen synti. Eli kukaan ihminen ei ole liian myöhäinen tekemään parannusta. Aamen. Aamen. Eli voiko vapautua Jeesuksen nimessä? Voit. Sä voit parantua sairauksista. Sä voit vapautua demoneista. Ja mä pyytäisinkin, meillä on 13 katsojaa, laita sun rukouspyynnöt tähän. Laita sun rukoustarpeet, niin me rukoillaan Jeesuksen nimessä nytten. Vielä lyhyt rukous ja sen jälkeen me lopetetaan live, mutta sä voit pelastua, kun sä huudat avuksi. Ja vaikka saisit langennut ulos Jeesuksesta, niin sä huudat, että Jeesus auta mua, mä antaudun sulle, anna mulle anteeksi, se on mahdollisuus, Jeesuksen veri on ylempänä. Sä voit eheytyä niistä traumoista ja haavoista, kun sä pääset Jeesuksen yhteyteen ja Jeesus puhuu sulle totuutta. Sä voit vapautua demonisista kahleista kokonaan, kun sä joku käskee niitä tai kiroukset ja loitsut ja synti puretaan ja murretaan, niin käsketään lähtemään ja sä voit parantua myös fyysisesti. Ja Heidi Baker sanoi hyvin, että hänen tehtävä on rakastaa ihmistä ja Jumalan tehtävä on parantaa ihmiset. Jeesuksen on voima parantaa, mutta me ollaan Jeesuksen sanansaattajia, hänen edustajiansa ja meille on annettu se voima. Ja mä rukoilen nyt joka ikisen katsojan puolesta. Mä tunnen, Pyhä Henki on tosi voimakkaana. Mä rukoilen sen Jeesuksen Kristuksen nimessä, että joka ikinen sairaus paranee nyt. Mä käsken migreeniä, mä käsken murtuneita jalkoja, mä käsken välilevyn pullistumaa parantumaan Jeesuksen nimessä. Jokainen demoninen voima ja demoninen kahle, mä sidon teidät ja mä käsken teidän lähtemään nyt ulos Jeesuksen nimessä. Mä kiitän sitten Jumalan tulisaa tässä hetkessä tulla sun ylle ja saat vapautua kokonaan Jeesuksen nimessä. Mä kiitän itse siitä, että kaikki traumat ja kaikki haavat, mitä on, niin ne murtuu Jeesuksen nimessä, niiden voima. Mä pyydän Isä, että sä ilmestyt sun rakkaudella. Ja jokainen, joka ei vielä tunne Jeesusta, tässä hetkessä sä voit sanoa, että Jeesus, mä antaudun sulle. Jeesus, mä maksan sen hinnan. Mä annan mun elämän uhrina sulle ja mä lähden seuraamaan sua. Jeesus, mä oon tehnyt syntiä. Anna mulle anteeksi. Pese mut puhtaaksi sun verellä. Anna mulle voima tulla Jumalan lapseksi. Kirjoita mun nimi elämän kirjaan. Ja anna mulle Pyhä Henki, että voi vaeltaa sun kanssa Jeesuksen nimessä. Näin yksinkertaista, mutta samaan aikaan vakavaa ja vastuullista. Kirjoittakaa kommentteihin. Meillä on 11-12 katsojaa. Heittäkää vähän jotain. Jos te ette ole vielä tilannut kanavaa, niin käykää tilaamassa. Johanna, Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tässä hetkessä mä murran joka ikisen miehen pään sisällä olevan taistelun tässä hetkessä. Jokainen kirous, jokainen loitsu murtuu. Mä käsken Jeesuksen Kristuksen nimessä kaiken sen murtumaan kokonaan. Mä kiitän siitä, että jokainen demoninen voima, jokainen demoninen kahle saa murtua Jeesuksen Kristuksen nimessä. Wings of Saints, hei hollaa Wings of Saintsille, mä saan olla heidän tiloissaan. Iso kiitos, että mä saan käyttää näitä tiloja. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä mä vapautan Jumalan parantavan voiman. Kaikki aivojen sisällä olevat ongelmat, kaikki hermostolliset ja synapsit ja kaikki, mitä siellä on, mä puhun Jumalan parantavan voiman tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Mä kiitän siitä, että Jeesuksen haavojen kautta sut on parannettu ja sä saat tuntea sen nyt tässä hetkessä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Hei, nyt mä haluan kutsua teitä kylvämään siemenen.
Mä en tiedä vielä, mitä kautta se onnistuu. Pistäkää mulle YouTubessa viestiä. Käykää tilaamassa mun Instagram- ja TikTok-kanava. Ne tulee tohon johonkin. Tulee aina silloin tällöin IG:ssä ja TikTokissa j.mahis. Pistäkää mun YouTube-tilaukseen. Mutta mä haluan sanoa teille, että tämä ei ole, tai sanotaan tällä, että mun eläminen ei ole ilmasta. Mulla on kuluja. Mä oon ottanut 2,5 kuukautta sit uskon askeleen ulos töistä. Ja mulla ei ole mitään tulolähteitä tällä hetkellä, ja mä oon niin uskon varassa, mutta mä haluan tuoda niin kuin, nöyrästi sen esiin. Mä teen tätä ilmaiseksi, mä en vaadi teiltä rahaa, mutta mä haluan pyytää teitä kylvämään evankeliumin työhön. Jos te ette ole itse evankeliumin työssä, niin mä haluan teitä pyytää teitä kylvämään. Ottakaa mulle vaikka IGS-yhteyttä tai yhteyttä, joka kautta mä tulen myöhemmin, että neuvot ja ohjeet, miten pystyy kylvämään. Mä en ole vielä kerennyt rakentaa niitä, koska tämä on vasta ensimmäinen lähetys, mutta että voisit olla tukemassa ja asettumassa mun ympärille, koska se mitä mä teen, mä haluan tehdä tätä kokopäiväisesti, kokoaikaisesti, mutta siihen tarvitaan rahaa, siihen tarvitaan taloutta, ja mulla on semmoinen tilanne, että mä tarviin taloudellisesti rahaa, ja jos mä menen takaisin töihin, niin sit se vie aikaa tältä, joten se on kaikkien puolesta parempi, että mä pystyn tekemään tätä, ja te, ketkä olette töissä, pystytte olemaan töissä, ellei teitä ole kutsuttu esiin. Mutta mä rukoilen vielä Jeesuksen nimessä, että tämän naisen mies saa avoimen sydämen Jeesukselle. Mä rukoilen sen sielun puolesta Jeesuksen nimessä, että tulee vapautus ahdistuksesta ja masennuksen kuiskailuista, kaikesta Jeesuksen Kristuksen nimessä täydellinen vapaus. Täydellinen vapaus ja synnin tunto Jeesuksen nimessä. Mä pyydän, että tämä nainen, että sä saat myös voiman olla todistajana, että sulla on voima. Mä pyydän Pyhä Henki, että sä kastat jokaisen katsojan ja upotat he Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä pyydän, että Old Master, sun ahdistus murtuu kokonaan Jeesuksen nimessä. Mä nuhtelen ahdistusta, mä nuhtelen demonisia voimia, jotka vaikuttaa ahdistusta. Ja kaikki tunteet, kaikki muistot, mitkä tuo esiin ahdistusta, että ne poistuu ja murtuu Jeesuksen nimessä. Halleluja. Olkaa hei kaikki siunattuja. Pistäkää tää jakoa. Mulla on ihan mahtava fiilis, että mä sain tehdä tän. Ja niin kuin sanottiin, tätä lisää ensi viikolla tulee, kello 17 alkaa. Tänään oli kello 16, kun mulla oli yksi meno, mutta kello 17 ensi viikolla Mähislive silloin taas uudestaan. Olkaa siunaamalla siunattuja. Jumalan siunausta.